Ilves GFT El Clasico 02. Muodostuiko ottelusta klassikkoa Ville Sihvonen, GFT-valmentaja? No klassikkoja. Tuo oli mun mielestä hyvä tasoinen ottelu, että kyllä me parannettiin niinku, nenään tuli, niin parannettiin mun mielestä noista kahdesta edellisestä voittopelistä ja hyvä joukkue, että vastaan usein tulee hyvä joukkue ja hyvä ottelu ja me mun mielestä vastattiin tänään tähän El Clasico haasteeseen mun mielestä ihan ok. No, kerro vähän tarkemmin, millainen ottelu oli GFTlle? No me lähdettiin, kyllä me tiedetään Ilveksen vahvuudet ja molemmat maalit tuli niistä asioista, mitä oli puhuttu ennen peliä. Pienistä henkilökohtaisista virheistä niin Ilves on kova rankaseen ja sitten toinen maali pitää ehkä vähän katsoa, mistä se tuli, mutta siinä oli tarkoitus olla paljon tiiviimpänä ja vähän kun meillä ote herpaantui, niin pystyttiin lyömään, tai Ilves pystyi lyömään palloa meidän selän taakse ja siitä sitten maali. Teillä hyvä kauden alku, 2 voittoa, tänään tappio. Minkälainen kauden aloitus teillä on ollut kokonaisuutena? No ihan ok, että mä oon ihan tyytyväinen, että meillä ei ollut niinku, ehkä ihan kaikista haasteellisin tuo kauden alku, että niinku 2 ekaa peliä, että päästiin ajaa, siellä on uusia poikia, opetellaan ihan perusjuttuja ja muutenkin tuo joukkue elänyt, että ehkä tässä nyt rupeaa löytyä semmoinen tasainen suorittaminen, että mun mielestä ihan sanotaan 8,5 kouluarvosana. Antti Teittinen, onneksi olkoon Ilvekselle pisteet, toinen voitto tällä kaudella. Kommentit ottelusta? No ei mitään, ihan tasainen peli. Kefti pelasi hyvin ja tosiaan heillä kiersi myös uusia jätkiä siellä, että ihan tällainen tasainen tarkka peli. No missä Ilves onnistui erityisesti? No me tehtiin 2 maalia niistä paikoista, että ei se, tämä olisi voinut kääntyä kumpaan suuntaan tahansa ja tosiaan ei mitään. Meillä oli ehkä vähän, en tiedä vaikuttiko, että oli perjantai ja ilta ja tällainen näin, mä en tiedä mikä siihen vaikuttaa, mutta vähän oltiin laiskasti liikenteessä ja vähän suorastaan nukuttiin välillä, että ei ollut mikään ihan kymppisuoritus meidän joukkueelta. Mikä oli positiivista tänään, niin me tehtiin sellaisia asioita, mitä sovittiin tuo kopissa niin muutamia sellaisia elementtejä sitä pelistä löytyi. Tämä oli vähän tällainen, vähän hyvää ja vähän huonoa. Ilvekselle kauden toinen voitto, minkälainen arvosana, kouluarvosana GFT:n tavoin kauden aloituksesta? No sellainen 8. Sunnuntaina Tampereen paikallisderby, TV-ottelu, minkälaisin fiiliksin Ilves lähtee sinne? No siellä tulee vastustaja pelaa ainakin hyökkäävää peliä, että siellä tulee varmaan enemmän kuin 2 maalia. Katsotaan, toivottavasti me tehdään enemmän kuin vastustajasta. No, minkälainen joukkue PP nähdäksesi se on? Se on taitava joukkue. Siellä on 1v1 pääsee jätkät ohitte ja varmaan Valkku kehottaa haastaa ja kehottaa tekemään kaikkia mitä osaa. Ja ei ole sillä rajoitteita, että se on varmaan ihan mielenkiintoinen peli. Tampereen areenalla palloilua laajemminkin. Minkälainen mahdollisuus tämä nyt on futsalille? No se on futsalille hyvä mahdollisuus. Mä oon monelle tässä sanonut, että nuorempi väestö alkaa jo tunteen futsalin, mutta ehkä vähän vanhempi väestö ei välttämättä sitä vielä tunne. Myöskään niin kuin futsalilla ei ole sellaista kaiken kattavaa näkyvyyttä ollut koko Suomen alueella. Että esimerkiksi Itä-Suomessa ei hirveästi ole futsalia tunnettu. Meillä on tällaisia niin kuin paljon sellaisia ihmisiä, joita ei ole tällä lajilla tavoitettu. Ja totta kai Yle on aika optimaalinen väline siihen, että saadaan nekin yleisöt tavoitettua. Että tämä on hieno homma, että päästiin taas. Ville Sihvonen, sä oot Suomen futsal-maajoukkueen valmentajana ja seurajoukkueen valmentajana nähnyt paljon futsalia. Miten sä näet tämän TV-näkyvyyden tulon nyt futsalin lajina? Minkälainen merkitys sillä on? On se hieno juttu ja just, että se alkaa yhdestä ottelusta ja sitten Yle on lähtenyt tähän hommaan mukaan, että niitä tulee niin kuin nyt jatkuvaa syötöllä. Et ensi kuussa taitaa olla GFT-parketilla Hämeenlinnassa Leijona futsali vastaan. Et kyllä tämä on ei telkkari kovempaa kanavaa tai mediaa ole, että miten me pystytään tätä lajia viemään eteenpäin. Ja kaikki pelit on ollut hyviä, hyvin toteutettu ja selostajat ja kommentaattorit on ollut asiantuntijoita. Että mun mielestä me ollaan tehty niin hyvää PR kuin vaan ikinä pystytään. Paljon mahdollisuuksia lajilla nousta isoksi. Kyllä, ehdottomasti näin. Toivottavasti maaotteluja nähdään myös, että nähdään ihan top tekemistä myös niin kuin Euroopan huipulta joskus. Suomi-Ruotsi maaottelu, ei olisi huonompi juttu, jos tulisi telkkarista. Että toivotaan näin. Yle hereillä vaan. Antti Teittinen, pelaat myös maajoukkueessa. Miten sä näet tämmöisen asian maajoukkueen tulevaisuuden? Olisi se kiva. Kyllä tosiaan, jos mennään johonkin muualle pelaamaan, niin ne näkyy aina telkkarista. Suomi on vähän sellainen
hiljainen maa ollut vielä siinä suhteessa, mutta toivottavasti maajoukkueen pelejä kanssa näkyisi täällä näin. Kiitos paljon molemmille ja onnea loppukauteen. Kiitos.